Pääministeri Juha Sipilä piti tänään Brysselissä EU:n tulevaisuutta luotaavan puheensa. Suomessa pääministerin EU-politiikkaa on moitittu passiiviseksi, mutta saman aikaan presidentti on kiitellyt häntä aktiivisuudesta EU-asioissa. Miten asia on, sitä puidaan tänään Suomen maan meppistudiossa. Hyvää päivää Brysselin keskustan europarlamentaarikko Anneli Jäätteenmäki. Oikein hyvää päivää ja terveisiä täältä vähän lumisesta Brysselistä. Ja hyvää päivää Vasemmistoliiton europarlamentaarikko Merja Kyllönen. No, hyvää päivää. Pääministeri Juha Sipilä korosti äskeisessä puheessaan tekemistä. Euroopalla on mahdollisuuksia selvitä haasteistaan, kun se tarttuu niistä kiinni ja ryhtyy toimeen. Anneli Jäätteenmäki, mitä teemoja te nostaisitte esiin Sipilän puheesta ja miksi? No kyllä minä nostaisin juuri sen, että ne yhteiset päätökset pitää pistää toimeen. Varsinkin mun täytyy sanoa, että kun on ollut näitä huippukokouksia, niin huippukokousten jälkeen on hehkutettu, että on tehty tätä yhteistä päätöstä ja sitten 2 viikon kuluttua tai 2 tai 4 vuoden kuluttua ei ole tapahtunut mitään, eli päätöstä ei ole pistetty toimeen. No sitten toiseksi mä kyllä nostaisin hänen puheensa tämän ilmastonmuutoksen estämiseksi ja se oli realistinen. Hyvin realistinen puhe, mutta kuitenkin tavoitteellinen. Semmoinen perisuomalainen. Jäikö jotain puuttumaan? No ainahan voi sanoa, että sitä asiaa ja tätä asiaa ei otettu esille, mutta kun aika on rajoitettu, niin jos hän olisi kaikki asiat maininnut, niin me istuttaisiin siellä vieläkin ja kuunneltaisiin sitä puhetta. No miten te arvioisitte Merja Kyllönen Sipilän puhetta? No, mä tykkäsin tietysti siitä, että hän aloitti rauhan EU:lla, kun on itse kovasti tähän rauhaan orientoitunut, että se on niin kuin EU:n peruskivijalka. Ja sitten mentiin tähän populismiin ja sen jälkiin, mutta tavallaan sitä ei tietysti ollut varmaan aikaakaan, mutta jäin itse miettimään, että meidän kannattaisi sitä ehkä analysoida vahvemmin, että mistä se syntyy ja missä ne on ne jalanjäljet, että me voitaisiin muuttaa se aika isonkin joukon ymmärrys siitä, että he eivät eurooppalaisina koekaan olevansa EU-perheen jäseniä, eivätkä koe tätä merkitykselliseksi eikä tärkeäksi, eikä ole niin kuin osaa sitä, että aika hurjakin tutkimuksia on nyt tehty, varsinkin vanhemman väen osalta, että enemmän niin kuin keski-ikäiset ja sitä vanhemmat kokee olevansa ulkopuolisia. Nuoret on ehkä enemmän sisällä, ymmärtää tätä päätöksentekoa, mutta näyttää, että eniten se vaikuttaa, että eriarvoisuus ja oikeudenmukaisuus ei niin kuin eriarvoisuus lisääntyy ja oikeudenmukaisuus ei toimi. Ja sitä kautta ihmiset kokee, että tämä on vaan tämmöinen eliitin ja hyväosaisten harjoitus. Ja se on huolestuttava juttu. Mäkin voisin tähän vähän jatkaa, että jaan tuon huolen, että ollaan huolissaan siitä, että kun äänestetään nyt sitten näitä äärinationalistisia puolueita, mutta ei kyllä tarpeeksi mietitä, että minkä takia. Kyllä siinä on syyt, että ihmiset kokevat, että heistä ei ole pidetty huolta. Ne päätökset, millä on tehty yhteiskuntaa paremmaksi, niin ne eivät ole sitten koskeneet kaikkia kansalaisia. Että kyllä täällä EU:ssa, kun puhutaan vaurauden Euroopasta, niin kyllä Euroopassa on paljon pahoinvointia. Kyllä on lapsiperheillä ja vähän kaikillakin, että kyllä tekemistä riittää. Mutta nämä asiat tietysti nämä ovat maakohtaisia, että siitä ei voi niin paljon EU:n piikkiin pistää. Niin, se on EU:n kannalta iso kysymys. Mutta Sipilän puhetta seurasi myös debatti, jossa mepit saivat haastaa Sipilän näkemyksiä. Kohtuullisen maltillisena tuo debatti säilyi, mutta tuli siellä kuitenkin monia kriittisiä huomioita, muun muassa sosiaalisesta epätasa-arvosta, köyhyydestä, maahanmuuttopolitiikasta, metsähakkuista, veronkierrosta ja muusta. Miten pääministeri Sipilä teidän mielestänne debatista selviytyi? Annetaan nyt tuolle Merjalle ensiksi. Merja, voi vaikka vastata. Aikaa miettiä. No kyllä Merjan mielestä Sipilä ihan hyvin siitä selviytyi ja hyvin rauhallisesti. Että mun mielestä ei ole niinku syytä kiihtyä, koska aika iso joukko kollegoja myös käytti hyvin värikkäitä niinku sanankäänteitä ja hyvin aggressiivisiakin niinku ulostuloja. Selvästi haluten ärsyttää pääministeriämme. Ja mun mielestä hyvin semmoinen rauhallinen ja asiallinen lähestyminen aika semmoisiin niinku kärkeviinkin kommentteihin, mitä tuli sieltä
ihan Suomen leiristä liittyen kodin luovuttamiseen ja muuhun, että et kyllä mä sitä rauhallisuutta kiitän, että se on suomalainen hyvä piirre, että ei lähdetä mukaan siihen tyhjään huutamiseen, että vastataan asioihin niin kuin kuuluu. Allekirjoitan tuon ja kyllä esimerkiksi vihreiden puheenvuorossa niin kyllä kannettiin huolta siitä, että pidetäänkö kaikista huolta, mutta samalla sitten toinen viesti Suomelle oli, että metsää ei saisi itse asiassa oikeastaan hakata ollenkaan ja kuitenkin se on meidän hyvinvoinnin perusta ja siihenkin Sipilä minusta vastasi ihan asiallisesti, että me hakkaamme ja käytämme metsäämme 70-80% kasvusta ja sitten istutamme uutta metsää. Ehkä tätä, jos jotakin jäin kaipaamaan, niin ehkä tästä metsähoidosta olisi voinut pikkasen enemmän puhua, koska se on sellainen asia, että täällä Euroopassa ei itse asiassa tiedetä, että kun puhutaan puiden kaatamisesta, niin täällä luullaan aina, että se on metsän tuhoamista, koska täällä ei sellaista metsän istutusta ole kuin kuin Suomessa. Niin, eli se puuttuu se keskustelu siitä metsittämisestä, niin, joka pitäisi koskettaa kyllä koko EU:ta. Joo. No sittenhän tässä puheenvuorossa oli myös tämmöisiä kotoperäistä, kun tanskalaiset antoi meille ohjeita, että miten sairaanhoito pitää järjestää. Sitä minä nyt kyllä vähän ihmettelin, mutta kyllä minä nyt sen ymmärrän. Siinä oli suomalainen kuiskaaja varmasti vieressä, mutta että minusta kun täällä puhutaan, niin täällä puhutaan EU-asioista ja sitten mennään kotimaahan ja puhutaan kotimaan asiat sitten siellä. Kyllä. Ja ehkä tuohon maahanmuuttoon liittyen, niin siinä oli semmoinen, en tiedä sitä huomasiko kukaan, mutta mun mielestä yksi tärkeä pointti, mistä mun mielestä keskustellaan liian vähän, on tämä suorat siirrot pakolaisleireiltä, koska paljon puhutaan siitä, että järjestäytynyt rikollisuus tänä päivänä päättää, ketä Eurooppaan tulee, ja sehän on ihan kylmä fakta, että miljardien bisnes on tullut ihmisten kuljettamisesta, ja kyllähän se, jos mikä kuuluu niin kuin poliitikkojen päätöksentekovaltaan ja myöskin vastuuseen, että miten me linjataan, että näitä asioita hoidetaan. Ja turvalliset lailliset reitit, ne lähtee vaan siitä, että jokaisen kansallisvaltion pitää nähdä itse vaivaa, tutustua pakolaisleireihin, mennä paikan päälle ja hakea parhaat ratkaisut ja toimivammat mallit sitten niiden ihmisten auttamiseksi, joilla suurin hätä on. No siinähän tämä Sipilä oli mun mielestä kyllä ihan oikeassa, että hän nimenomaan sanoi, että nämä ihmiset, joita sitten otetaan, ne pitäisi hakea sieltä Euroopan ulkopuolella olevilta leireiltä ja olen kyllä todella vahvasti samaa mieltä. Mulla on ollut mahdollisuus käydä tämmöisillä pakolaisleireillä Turkissa, Jordaniassa ja sitten Libanonissa ja siellä ne ihmiset ovat todella köyhiä, sairaita, vanhuksia, vammaisia. Eihän heillä ole mahdollisuus maksaa sitä ja kuitenkin kun katsoo tätä julkistakin keskustelua, niin enemmän ollaan huolissaan siitä, että kuinka monta ihmistä kuolee siellä meressä. No se on, en minä tietysti halua, että kukaan meressä kuolee ja ne pitää sieltä pelastaa, mutta itse asiassa hirveän vähän ollaan huolissaan siitä, että miten ne ihmiset siellä leireillä pärjää tai leirien ulkopuolella siellä maassa. Ja niillähän ei ole, koska ne ovat niitä todellisia köyhiä tai eivät pysty liikkumaan. Ei heillä ole mitään mahdollisuutta sieltä lähteä minnekään. Jos palataan Sipilään, Suomesta Sipilän ja hänen hallituksensa EU-politiikka on moitittu passiiviseksi. Merja Kyllönen, näitä näkemyksiä on kuultu myös teiltä. Miten Sipilä on mielestäni EU-politiikkaa hoitanut ja missä asioissa konkreettisesti tämä passiivisuus ilmenee? No me ollaan liian kilttejä jollakin tapaa, että me ollaan ehkä semmoiseen niin kuin passivoiduttu niin, että se meidän oman agendan tai omien ajatusten ja lainsäädäntökuvioiden edistäminen. Ihan nyt jos mietitään vaikka maahanmuutto- ja pakolaispolitiikkaa, kyllähän me näitä asioita olisi voitu nostaa agendalle jo aikaisemminkin ennen kuin nyt. Tai sitten verokysymyksiä, verotuskysymyksiä, veroparatiisipolitiikkaa. Hyvin paljon aktiivisemmin voitaisiin edistää niitä asioita, jotka tuolla neuvostossakin seisoo tänä päivänä, jotka vaikuttaa koko meidän hyvinvointivaltion rahoituspohjaan, ei pelkästään Suomessa, vaan koko EU-tasolla. Ja se ei välttämättä on niin kuin semmoinen asia, joka koskettaisi vaan Sipilän hallitusta tai Sipilän EU-politiikkaa. Se on aika yleinen suomalainen linja, että me ollaan semmoinen nöyrä ja kiltti alustalaiskansa. Että kyllä me välillä voitaisiin vähän jyrähtääkin ilman, että kukaan siitä loukkaantuisi, koska se on aika yleistä tuolla EU-perheessä. Kyllä sen on oppinut parlamentissa näkemään, että aina meillekin jyrähdellään. Että
Mä taas sanoisin näin, että presidentti Niinistö hän on todennut, että Sipilä on ollut hänen presidenttikaudellaan aktiivisin pääministeri yhteydessä muihin EU-johtajiin, niin kyllä mulla ei ole mitään syytä epäillä näitä presidentti Niinistön sanoja. Ja sitten tämä kiltteys, niin se vain on niin, että ehkä mä odottaisin näihin veroparatiiseihin puuttumista, johon pitäisi puuttua enemmän ja tähän verotukseen. Että kyllä sieltä voisi se Merkel puuttua enemmän ja nyt sitten tietysti Macron ja nämä isojen valtioiden johtajat. Että se vain on niin, että jos Merkel sanoisi, että siihen pitää puuttua, niin siihen puututtaisiin. Mutta vaikka Ruotsin ja Suomen pääministerit sanoo yhdessä ja ottaa siihen vielä Vironkin pääministerin mukaan, niin ei pian ehkä puututakaan. Että kyllä se on näiden niin kuin vetovastuussa olevien, jotka on jatkuvasti kyllä tämä Ranska ja Saksa. Että, mutta tietysti pitää olla Suomen ja kaikkien maiden, pienempiinkin maiden pitää olla niin kuin aktiivisia, mutta kyllä mä näen, että mun mielestä Suomi on ollut itse asiassa koko ajan aika aktiivinen, siitä riippumatta kuka on ollut pääministeri tai minkälainen hallitus on ollut, että on nyt ollut täällä 3 kautta melkein 15 vuotta, niin jos mun pitää sanoa, että mitä eroja on eri pääministereiden kohdalla ollut, niin en mä nyt niin hirveän suurta eroa näe. Toiset osaa julistaa vähän isommalla äänellä, mutta toiset sitten korostaa enemmän sitä, että pitäisi tulla tuloksiakin, ja mun mielestä se tulokset on ehkä tärkeämpää. Niin Sipilän roolin siinä tässä jatkumossa, kun olette pitkään politiikkaa, tai tuossa europarlamentissa ollut ja nähnyt monien pääministerien EU-politiikkaa hoitavan, niin miten näette Sipilän roolin siinä politiikassa, että onko hän, miten hän on sitä tehtävää hoitanut? No mun mielestä hän on, ei mulla ole ainakaan mitään niin kuin moittimista. Hän on ollut aktiivinen, jos katsoo nytkin, kuinka paljon hän on näitä valtion päämiehiä tavannut ja koko ajan tuonut esille ilmastotavoitteita, budjetta, tämä seuraava 7-vuotiskauden budjetti pitää hyväksyä, niin kyllä hän on mun mielestä tehnyt sen, mitä niin kuin Suomen kokoisen maan pääministeri voi tehdä. Et en mä osaa kritisoida ainakaan niin, parlamentin kanssa. Eihän se EU-politiikka yksinään ole pääministeri heidän. Kyllähän se tavallaan niin kuin pitäisi näkyä koko ministeritroikassa, se aktiivisuus ja into tehdä niitä asioita. Että ei sitä voi sälyttää yksin vaan, että ei, pääministeri kyllä sitä ja tätä, vaan niin kuin kyllä siinä on koko johtotähdistö. Kyllä. Jos ajatellaan tällä hetkellä se, mitä päätöksiä ei ole jäsenmaissa pistetty täytäntöön, niin kyllähän ne on täällä sisäministeriön alueella ja maahanmuuttoon liittyvät päätökset. Mutta Suomihan on nekin pistänyt, en sano Suomen kohdalta, mutta että sitten siellä voisi ajatella, että se Suomen ministeri voisi vielä yrittää ottaa enemmän yhteyttä vaikkapa niihin oman puolueensa sisäministereihin, että siellä tätä täytäntöönpanoa tapahtuisi, koska siinähän se suuri puute on. Nämä maahanmuuttoasiat on ensimmäistä kertaa ollut EU-listalla vuonna 1999, ja silloin on tehty tämmöisiä yleisiä periaatteita, ja sen jälkeen on tehty monta päätöstä, mutta monta päätöstä on jäänyt täytäntöön panematta. Kyllä siinä troikassa tarvittaisiin ulkoministeriä ja sisäministeriä vahvemmin. Niin viittasit, jättemmekin äsken tuossa tuohon presidentti Sauli Niinistön sanomisiin, että Juha Sipilä on ollut hänen presidenttikaudella aktiivisin pääministeriyhteydenpidossa muihin EU-johtajia. Huomionarvoista siinä on se, että Niinistö on tehnyt presidenttinä yhteistyötä myös oman puolueensa kokoomuksen pääministeri Jyrki Kataisen ja Alexander Stubbin kanssa. Mirja Kyllönen, presidentin arvio on kuitenkin vähän ristiriidassa sen teidän näkemyksenne kanssa, niin miten te kommentoitte tätä Niinistön näkemystä? No se, mitä mä äsken sanoin siitä, että se mun kokonaiskritiikki ei ole kohdentunut pelkästään pääministeriin, vaan koko hallitukseen. Että totta kai tietysti pääministeri hallituksen johtajana vähän patistelee muitakin ministereitä toimeen, mutta kyllä siinä on minun mielestä pelin kattomisen paikkaa erityisesti ulkoministerillä ja omalta osaltaan sisäministerillä, että miten tiettyjä asioita on niin kuin saatu punnerrettua eteenpäin. Jos troikkaa johtaa ihminen, joka ei saa sitten innostumaan kahta muuta jermua mukaansa, niin ei siitä voi tietenkään yhtä ihmistä syyttää. Mutta se, että tietyissä asioissa mun mielestä olisi pitänyt vahvemmin viedä kokonaisuutta siihen suuntaan, että meillä näkyy EU-politiikassa muutkin kuin pääministeri. Siellä loppuun ehditään lyhyesti tätä. Puheessaan Sipilä viittasi muutaman otteeseen myös Suomen tulevaan EU-puheenjohtajamaan rooliin.
Millaista puheenjohtajan kautta puheen perusteella voidaan ennakoida, jos molemmat lyhyesti vastaatte tähän? No, Suomen puheenjohtajuuskausi osa niin kuin, on aika semmoisessa merkittävässä sarannakohdassa, eli on ollut EU-vaalit ja valitaan sitten tänne komissio ja pitäisi saada seuraava 7-vuotisbudjettikausi hyväksyttyä, ja jos Suomi nämäkin niin kuin saisi vietyä oikein kunnolla ja eteenpäin, että saata se budjetti ensinnäkin hyväksyttyä, voi olla komissionkin kokoonpanamisessa vaikeaa, niin jos siinä on kovasti tehtävää, mutta ja tämä budjetin, seuraavan 7-vuotiskauden budjetin kokoaminen on sen takia tosi tärkeää, että jos sitä ei hyväksytä ja se siirtyy vuodella eteenpäin, se tarkoittaa sitä, että sitten kun se uusi kausi alkaa, niin jos ei ole budjettia hyväksytty, niin ei ole rahoja, mitä jaetaan. Koko tämmöinen opiskelijavaihto, kaikki tämä EU-rahoitus, maatalous tai sitten nämä kaikki yrityksille, erilaisille järjestöille menevät rahat, niin nehän kaikki pysähtyy ja pitää siinä joku aika sitten jättää sille kotimaiselle täytäntöönpanollekin. Eli se, että se budjetti saadaan niin kuin hyväksyttyä, MMF hienosti sanottuna, niin se on tärkeää kaikille niille tahoille, jotka saavat EU-rahoitusta. Ja se on kyllä mun mielestä se yksi niin kuin, sitten pääpainopiste, että se niin kuin hyväksytään, koska se on tosi, tosi surkea tilanne, jos budjetti on auki. Mm. Meillä ei nyt onneksi käy niin kuin Yhdysvalloissa, että virastoja suljetaan, mutta että EU-projektit pysähtyy. Et siinä mielessä vaarallinen ja vaikea tilanne, mutta ei nyt vielä sanota, että niin käy, koska tässä on vielä mahdollisuudet. Joo, kyllä itse uskon, että hyvin tasaisen varmaan suorittamista. Suomella on pitkä kokemus ja paljon osaajia tekemässä. Ei mikään helppo paikka tulla tähän niin kuin kynnykselle, jossa kaikki muuttuu vallan kahvassa. Ei tiedetä, ketä siellä sitten on. Ja monta asiaa on kesken, ei pelkästään tämä rahoituspohja. Budjetti, vaan myös sitten esimerkiksi maatalousuudistus CAP, joka tulee sitten kyllä siihen Suomen puheenjohtajakaudelle myöskin varmasti neuvottelu alkaa omalla tavallaan, mutta myöskin niihin linjauksiin, miten sitä biotaloutta ja monta muutakin asiaa, ravinnontuotantoa EU-tasolla sitten hoidetaan. Että paljon siellä on asioita ja mä kyllä jaksan luottaa suomalaiseen asiantuntemukseen ja osaamiseen. On, ja meillä on hyvät virkamiehet, ja virkamiehet ovat jo paikoillaan ja kouluttautuneet ja perehtyneet asioihin, että se ei ole, vaikka poliitikot näkyy julkisuudessa enemmän, niin kyllä täytyy sanoa, että kyllähän nämä virkamiehet tekevät myös sekä täällä lähetystössä että sitten Suomen ministeriöissä tosi paljon töitä jo tänä päivänä, ja jollei se työ onnistu, niin silloin se poliitikkojenkin työ on paljon vaikeampaa. Kyllä, kiitos näkymättömille työhyville. Aikamme alkaa kuitenkin loppua, joten tässä vaiheessa paljon kiitoksia haastattelusta europarlamentaarikot Anneli Jäätteenmäki ja Merja Kyllönen. Kiitoksia ja hyvää kevättä tai talvea nyt vielä. Niin, alaa kuin talve. Niin. Kiitoksia.